miltä tonteelta meni korvattua, miten suomalaispuolustajilta pallon pois. Ville Havana päädyssä nyt hieman kevytkenkäisesti suojaa palloa ja Ruotsi pääsee väliin, mutta Joni Hiltunen tulee hänen sotkunsa siivoamaan takatolpille Herpola ja saman tien pätee kotikenttäetu kuin SP Vantaa puolustaja. Roope Herpola avaa takatolpilta maalihanat ja 3 minuuttia 14 sekunnin jälkeen Suomi 1-0 johtoon. Joni Hiltuselle iso kiitos jatkokarvaamisestaan tähän maaliin ja sen jälkeen Ville Heiska menee hommiin syvällä. Ottaa siitä ruotsalaispuolustajan selkäänsä ja heittää pallon takatolpille ja siellä on sekä Hiltunen että Herpola. Engamaan lähtee paineistamaan Lukas Rosenklintia. Selkeästi on ainakin pituudensa puolesta alakynnessä, mutta hyvin saa kuitenkin pidettyä vielä aisoissa Rosenklintin. Lindberg. Tim Lindberg hakee ilman veiviä ja pyöräyttää pelin tasoihin. Jos oli Ville Heiskan yksilösuoritus hieno ennen Suomen avausmaalia, niin kyllä yksilötaituruutta on näytillä tässä Ruotsin tasoitusmaalissakin. Tim Lindberg. Tim Lindberg Jönköpingin hyökkääjä. Laittaa kädet töihin ja siitä niin. Hiltunen, Engman. Kusu kasvatti Engman on yksin. Forssan suupparien kasvateista, jolla nyt tie on aukeamassa tähtiin ja hänet juuri Kosun juniorin joukkueessa opittiin tuntemaan kovana maalisiepona ja oli 2006 ikäluokassa kova tutkapari yhdessä nyt jääkiekon puolella otsikoita herättävänä Tuomas Suoniemen kanssa. Engman, Niemelä. Niemelän kautta näitä viimeisiä ratkaisuja selkeästi haetaan. Hiltunen, nyt on tila ja hänellä on vahva veto, mutta muuti onkin se, jolta sen laukaus lähtee. Ja miksi ei lähtisi, kun Nissi Divarissa painaa yli maalin per peli. Nuuti. Niemelä ja Niemelä vie Suomen 2-1 johtoon. Koko ajan oli vaara päällä tässä Suomen ylivoimassa. Ja se on lopulta O2 Jyväskylä tutkapari Aatu Knuutin Marius Niemelä, joka aukaisee tämän Ruotsin ylivoiman elikon. Ja hieno viimeistely tuolta oikeasta laidasta. Pystysyöttö, Wilson Färm. Kaukaa lähtee Helgrenin laukaus, sen peittää Engman ja irtopallo suomalaisten kautta laidan yli. 5.25 pelattu ottelun toista erää edelleen Suomi 2-1 johdossa. Niemelä, Knuuti ei pääse. Knuuti ykkösellä yrittämään, mutta se ei haittaa vaan. Suomen 16-vuotias kippari vie valkoisen Suomen 3-1 johtoon. Erinomainen pikkupallottelu Knuutin ja Marius Niemelän välillä. Ja tuo Niemelän syöttö, se hieman tulee eteen ja Knuuti joutuu pallon ottamaan rystyllä haltuun, mutta hän lähtee vielä kanttaamaan keskelle ja kyllä on kaunis maali. Herpola. Ei saa purettua palloa maalin edestä, vaan ruotsalaispelaajista. Tämä on Nils Lindström, joka pakin paikalta nousee aina maalin eteen saakka. Ja hän iskee rystyllä suoraan ilmasta irtopallon Suomen maalin kattoon. Ja näin se Suomen johto sitten puolittuu. Ylefelt ei poppi, vaan pallo on osunut maalin edessä, mutta Nils Lindström sen sijaan tekee. Ja Sundsvallia seuratasolla edustava puolustaja tuon Ruotsin maalin päähän. Nurding. Andersson ampuu ja se vuotaa läpi Jonni Ohvoon ja salaman nopeasti. Kahdessa peräkkäisessä vaihdossa on Ruotsi tasoittanut tämän pelin 3-3.
Aiko puolustaja Alexandersson on ollut tänään monessa mukana ja nyt ottaa osaa peliin sitten. Lindberg ja 4-3. Parissa minuutissa iskee Ruotsi nyt 3 osumaa ja se on kääntänyt pelin täysin päälaelleen Suomen hölmöillessä. Tim Lindbergin toinen osuma tänään antaa Ruotsille sen ensimmäisen johdon tässä Nordic Challengeissa. Vaikean näköistä miestä on Suomen valkopaitaisella vaihtoaitiolla. Siitä lähtee pienellä saatolla, pienellä virityksellä Lindbergin ratkaisu ja se löytyy aivan etuyläkulmasta. Hyvin hän löytää tilan tuosta läpi Eino Hannulan peiton. Rosa Nyberg. Hieman näpräilyksi menee, mutta irtopallo tulee kuitenkin keskelle Alexandersonille, joka iskee tämän ottelun toisen osumansa. Ja Ruotsin maalitehtailu, miten sen kun jatkuu nyt reiluun 3 minuuttiin, 4. osuma ja Anderssonille niistä toinen. Saa nyt irtopallo. Teddy Luka pyyhkäisee keskellä vain nämä pölyt pallon päältä. Leo Tiittala tulee röyhkeästi vasemmasta laidasta maalin eteen ja uittaa rystyllä tärkeän kavennuksen Suomelle. Endosa Nyberg. Teddy Luka syöttää suoraan päin Luka Kuuselaa, mutta saa vielä irtopallona takaisin ja sinipaitaiselle vierasjoukkueelle ja sitten lähtee kaukaa yllättävä laukaus Sebastian Arlundilta ja Ruotsi takaisin 2 maalin johtoon. Melkoinen tivoli on saatu tänään pystytettyä Energia-areenan matolle, kun maaleja tehdään aika lailla vuorotahteen. Ruusen Klinte vahvasti tulee laidalta, syöttää takatolpille Hampus Nydefeltille ja Ruotsi johtaa 7-4. Todella synkkä on tämä toinen erä ollut Suomen joukkueelle ja sama tahti jatkuu. Nydefelt unohtuu takatolpille. Hannula painii kulmassa myös ja Niemelä tulee apuun. Karlssonkin on siellä, kyllä on suomalaisia nyt jo kulmassa ja lopulta pallo myös Välimmille vesille saadaan. Jonni Ohvon hyppysi, mutta sitten Ohvon heitto on varsin ajattelematon ja täysin käytännössä ilmaiseksi. Pääsee Ruotsi yrittämään ja se kääntyy saman tien omiin. Ja Ludvig Blomberg vie Ruotsin ja 8-4 johtoon toisen erän avausvaihdossa. Siinä Suomi nyt haaskaa hyvän paikan rauhoittaa peliä. Kenties lähteä pallon kanssa vaihtamaan, mutta saman tien kuitenkin kääntyy peli omiin päin. Ja kauniisti alustaa jälleen tämän maalin Lukas Rosenklint hyvällä liikkeellä. Levitys Kuuselalle. Pallo hukkuu jalkoihin, enää potkii palloa alaspäin. Maksimainen ei saa riistettyä palloa, ei sitten millään. Ja Arnlund petaa paikan takatolpille Teddy Lukalle ja Ruotsi 9-4 johtoon. Niemelä poikittain, Engman ei pääse saman tien yrittämään viimeistelyä, Knuuti. Niemelä tyhjät pois ja sen jälkeen laukaus, mutta se päin ruotsalaisia ja sen jälkeen Tim Lindberg täydentää hattenpusa tänään tyhjänä ammottavaan. Mutta niin vain Gustav Rosvall on pallon tiellä. Aukeaa Suomelle käännön paikka, Engman. Knuuti mukana ja Aatu Knuuti iskee tästä tämän illan toisen maalinsa ja kolmannen tehopisteensä. Ja hieman kaunistelee lukemia Suomen kannalta, kun vähän yli 3 minuuttia on varsinaista peliaikaa jäljellä. Oikea ilta Suomen alle 19-vuotiaille, mutta Aatu Knuutilta todella hieno ottelu yksilötasolla. Ingman ampuu kaukaa sieltä ihmismassan läpi. Pallo viuhuu takakulmasta ohi. Hannula.
ampuu kaukaa ja se löytää takaolakulman. Hieno laukaus Eino Hannulalta. Toinen kavennusmaali Suomelle vielä tähän varsinaisen peliajan päätösminuuteille. Eino Hannula tinttaa tästä maajoukkueen uran toisen maalinsa. Myös puolustajan tontilta Alex Andersson osallistuu Ruotsin maalitalkoisiin kahden maalin verran. Erinomainen ilta puhde häneltä. Ruotsi aloittaa tämän rangaistuslaukauskilpailun. Se on Isak Olsson Färm, joka tulee ensimmäistä laukausta suorittamaan. Ja sijoittaa pallon kämmeneltä ohi Jonni Ohvo. Yksinkertainen on kaunis. Erinomaisen ottelun pelannut siis vasta 16-vuotias Suomen kapteeni Aatu Knuuti suorittamaan taas Suomen ensimmäistä laukausta. Hän lähtee viemään kämmenellä, mutta pallon tiellä on kuitenkin Gustav Roosvall, joka Ruotsin maalilla pelaa erinomaisen 60 minuuttisen ja aloittaa myös rangaistuslaukauskilpailun todella vahvasti. Nää vie rystylle, mutta Dahlinin puolustajan harhautukset ovat myös hänelle itselleen hieman liikaa ja pallo karkaa tuonne kulmapistelle ja hän ei pääse rystyltä uittamaan sitten palloa enää sisään. Hyvin oli myös Jonni Ohva tässä tilanteessa mukana, eli vaikka olisi pallo Nordingin kyydissä pysynyt, niin Ohvalla hyvät saumat oli myös tämä tilanne torjua. Nyt on vuoroon, jos me hyökkää Joni Hiltunen, jolla kyllä nämä kädet käyvät. Kyllä todella hyvin malottaa, mutta niin malottaa myös Gustav Roosvall, joka ottaa todella näyttävän torjunnan tästä rankkarista. Perjantai-iltapäivä jatkoa. Ruotsin kapteeni Hampus Nydefelt seuraavana vuorossa ja hänellä siis mahdollisuus sinetöidä Ruotsin voitto myös tästä rangaistuslaukauskilpailusta, ja sehän myös tekee. Ruotsi voittaa ottelun 10-6 rangaistuslaukauskilpailun maaleen 2-0. Ume on salibändilukiota edustavalta kapteenilta. Yksinkertaiset, mutta varsin näyttävät kikat, pari uittoa kämmenellä ja rystyllä. Näinhän sinä toi siis Ruotsin voiton myös rangaistuslaukauskilpailusta.